Ah, siinä just Iiro. Siellä juoksetteli. Joo. Ei! Vittu, sai mun dronen. Siinä on kierreportaissa pari. Tää tulee vittu ässä! Iiro, jätä meillekin vähän. Apua, ei vittu, tuot puolelta. Aaaa! Ahne, ahne! Se on ahne! Tapas se, tapas se! Itse se on. Napalmi, napalmi! Varrepsi! Oi! Pystyy ehkä plänää, jos on rohkee. Vittu, mun loppupanokset! Se kattelee niinku... Se kattelee lerpaa. Hei! Plänää äkki, plänää äkki, lerpaa! Lerpaa äkki, plänää! Pakko mennä, pakko mennä, pakko mennä! Ihan sama mihin juokse vaan... Tonne vaikka. Oi ei! Joo, Chris on siellä. Yes! Hyvä! Chris ei ole... Niin. Jos se ei olisi näin ollut esillä, niin me oltais hävitty. Joo joo, kyllä. Aha, hyvä vettä. Ois juossu vaan ihan vitu hirveet vauhtiin karkuun. En mä oikein tiedä mistä menis sisään. Vittu saatana. Vittu toi osuu pitkä toi klassi saatana sähkökilpi. Lyö vaan, ei voi muuta. Lyö vaan. Ja tulee Aleksi seuraavaksi. Jatka sama homma. Hyvä. Nyt keskity. Ekaa kertaa sain tapettua klassi. Hyvä. Hyvä. Täällä joku kuuluu niinku ääni tästä ihan levistä. Joo, siellä on Frosti. Se kattoo Murderholesta vasemmalta, Krisi. Ai saatana. Pisto tsekkaa, vaan räpsyy. Feikki, tee feikki pläntti äkkiä. Siellä on repulsion device. Jos vedä vaan äkkiä. Plänä. Sä et oo pommilla. Ei ole pommilla nyt. Vittu. Pippulinna! Mä olin ihan... Mä haluun vaan ilmoittaa etukäteen, minä aion nyt painaa kyllä nyt tallennusnappulaa. No, mä silleen tos niinku vähän, mut nyt sä aukesit, sä aukesit. Joo. Millä katsoo suoraan alla? No se ei sova. Se oli siinä se. Juu, ei oo kukaan meistä. Me ollaan kaikki täällä saitella. Ai vittu, selkä. Ai tuo vittu, saatana. Ei ole down, se on vittu. Voi ei, ja. Toinen jo. Mitä? Ai löytyy carrieri. Joo, mun on pakko vaan lähteä menemään sieltä. Missä on se carrieri? Tosa. Tää on toinen vielä! Tuohon yksi Iiro siitä jotain. Oi, mä sain Krisin! Vittu, mikä tappelu! Joo, nyt juoksee. Hyvä. On nopee. Joo, vittu, siinä on alibi kanssa. Mä sain alibi. Siellä on toinen vissiin kanssa. Okei. Kyllähän siinä ovet takaa. Sori, mä ammuin nyrkkiin. Hyvä. Appuu eliminated. Kettiöstä tuli venkseli. Kyllä. Joo. Siellä on kaksi, siellä on, tulee kaksi, siellä on venkseli. Kaveri pitkällä. No on tummakin siellä samassa paikassa. Se on siellä samassa. Tulee jo. Sulla on defu siinä. Yes! Hyvä. Joo. Juoksi tonne jonnekin. Setalla merkkaa siellä. Noniin. Oho, nyt oli kyllä vahinko laukaus, mutta sain silti. Kattokas, en mä edes nähny sitä, mä vaikka näit joku villahti. Osu heidari. Siis onks tää ovi, missä on nää kaikki ruumiit? Carrier denied! Hyvä. Täällä, carrier on... Joo, hyvä. Vitosel carrieri.
Se meni kyykys äsken taas muovi. Tulee sinne päin. Hyvä. Näistä, kato lapset näistä kilpistä näkee nykyään läpi. Ei Linda muistanut sitä. Kolmas vielä! Vittu loppu ammukset! Huh, onnes Lerppä hoiti! Tää oli kyllä niin tarittima. Oho, voi perkele. Hyvä save. Sai oikein kattella. Ai juma. Täällä on, hei, dormis, tossa on Femmal tyyppi. Ampukaa vaikka seinin läpi. Seinin läpi vaan ampuu. Ei oo ketään tää. On. Lioni. Kyllä siellä on. Joo. Ei oo ketään. Tuli. On Lioni vitosella. Vitosella on Lioni. Sä kävelit se ohi. Vittu, hei, Linda tulee pullista. Ai vittu, kun en mä nähnyt. Heti vasemmalle. Heti vasemmalle. Kuumatakaan. Tulee. Tulee ihan kohta nyt. Ei vittu. Mä tronetin ja hopo tuli täältä saatana hakemukko. Ai jaa, mä yritin merkitä se sulle koko aikaa. Tulee. Mä en tajunnut, että sä tuot dronessa. Aa, tässä on Airo! Siin väliterassilla. Ne on molemmat siin iänä ja... Ui, hyvä. Siellä on toinen ulkona siellä. Joo. Airo, joo. Mika on lerppa siinä ikkunalla just. Oikein. Hyvä, joo, se on portailla. Carrier denied! Hyvä! Yksi on vielä. Nevermind, sorry. Mä kuuntelen tässä. Mä kuulun vartioilla. Tulee täältä kakkoselta. Tule. Kuulun askeli ainakin. Joo, aika. Aika loppu. Hyvä. Joo, hieno. Beautiful. Kato, ota nöyryttävämpi ase tarkoituksella. Aikamoista. Joo, mä en tiedä. Se on tuossa suoraan tuolla. Vittu. Tulee hakee. Tulee hakee. Aika toksista. No mut sai kostan siitä, saatana. Näkyy ikonista, et se teabaggas. Se on täällä. Katoin silmiin ja kuolin. Tulee murhaamaan Even ihan nytte. Niin tulee. Oi vittu. Molemmat tuli. Vittu mitään hommaa. No nälkäsi. Janosi. Dunk. Siinä on joku heti. Ei vittu, vittu! Vitun syöpä paska! Missä oli syöpä paska? Kaa piikkas sieltä pääovelta. Ai tää vittu, se oli jo tosa. Morjes. Pääovi ja nyt oli tää saatana sivus. Joo. Haisee hiki vitusti. Ai vähän. Spaan piikki 5v4. Ai et. Ulko varmaan joku... Ulko. Hei, menkää yhdessä yhtä aikaa, ja menkää tappaa se. No niin, mä menen. Oikealla! Hyvä. Ja purku. Hyvä. Ehtiikö vittu tiukat? Ehti. Ei mitään hätää. Se riittää, että aloita purkamisen, se timeri ei enää ole. Siellä on frostitrappeja sit tosiaan. Joo. Hiro pingaa sit, jos näin. Se on downattu. Okei. Yritetään. Tuolla yrittää mennä ressaan. Vittu, ehti mennä piiloon. Menee ressaan varmaan. Hyvä! Ai Iiro veti taas sieltä kunnon setit. Mä yleensä en vedä kunnon setit, mutta se ei jotenkin tajunnut, että mä menin sisään. Vittu rumahattu. Mut ton takia klatsi on tossa kans, tai nipu on hyvä, koska ne keskittyy sit liikaa siihen. Mitäs tulee siis nää hiipi kakko? Hyvä. Pitäis tulla apu? Nyt tippu. Vittu. Noni, nyt tuolla ykkösel takaosas. Ja hipana on myös varmaan siellä ylhäällä vielä. Nyt se on tuolla osassa karkoo. Nyt on keskellä karkoo A:n vieressä. Hyvä. Vittu siinä on drone siinä maassa, nyt mä näin sen vasta. Nyt meni tonne ykkösen suuntaan. Nyt kiertää takas kakkosen. Siinä on drone suoraan, sit näkee sun. Ui. Hyvä. Pelaa aikaa. Nyt se takaa osas. Älä pula. Tänään. Takaa, tuu pelänä tänään. Siinä on drone ennen näkee, eikö sä tuus? Nyt kiertää toisen. Nyt tulee vastaan. Ui. Nyt se on ulkon. Ui. Ja mitähän tää on? Prefire vaan. Hyvä! Purka. Hyvä! Joo, se on viimeinen. Nähtii! Hieno. Hyvä. Hyvä oli matsi kyllä tuon. Hyvä ammuskeluottelu.
Että paha, kun tuossa vektorissa on niin lyhyt se lipas, niin se on kyllä. Joo, mutta se on tehokas. Jos sä osut sille, niin se on kuolema kyllä, mutta... On. Tulee sisään. Tulee B-sään. Molemmat täällä. Sonja kakkosella. Hyvä. Täällä toinen. Termiitti tulee. Siellä on KT. Joo, KT tää on. Termiitti tulee. Se on tuossa vasemmalla, seinän takana. Se jää sinne. Tossa noin. Nyt on nyt ovelle, ovelle. Teffu, hyvä. Selän takana. Ah, ei vittu. Tuli hakee sieltä ikävästi. Mä käyn saman tien, että siikaa karrenken tästä. Joo, mä otan siellä ne on, joo, siellä ne on. Kapkani tuli heti vastaan. Joo, täällä. No, siellä on. Kaidi ja kaikki. Kaikki paha. On arunit kaikki vitu puolustus. Nyt on tällainen hikipelkä, että tää halutaan. Joo, joo. Niillä on kaidi oottaa, niillä on reaktiivinen kaidi. Noi, nyt vaan. Heit Chris, heit Empi. Heit jo. Ei ne kerkä. Niko pois. Pittu. Uu CAP siellä. Mä planaan. Noin. Juu. Oi, anteeksi Iiro, sä nousit just sain planettyä silti. Joo, siellä on Frosti ulkona, hyvä. Vahtikaa vaan planiin. Tossa Arne. Meni vasemmalla. Jalkas näkyy, ampuu jalkoihin sit. Vahtikaa vasta planiin. Kaikki siinä heti vasemmallas. Hyvä. Vittu, nätti. Boom! Sori Iiro. No, ei mua haittaa, kunhan voitettiin. Meillä on drone. Kato, meillä on yksi kuollutkin, joka voi... Se mitä on kuollut ässiin, siitä tulee tyyppi nyt. Hyppää alas. Luukusippas joku. Carrier denied. Vittu, veit mun murhan! Vittu, mitä sulla on? Ne ei kattonut siellä. Ne vielä skannas mut ei kuunneltu. Tuli vain spotted by scania. Ei oo hyvää kommunikaatioa, ei voi mitään. Täällä. 15 seconds left. Op 4, last operator standing. Time expires in 10 seconds. Se on käytävä, ei kerkeä enää. 5 seconds left. Noi! Hostiles eliminated. Suppressor. Ei nähnyt, kun mä muistan. Eka seti, ohi. Luisutusta pommiin päin. Naama palamu siihen. Vähän tommonen, että vähän lapsenomaisesti. I can't do this anymore. Amen. Ei, suojaa Iiro, suojaa, kato sitä. Mä juoksen saitille. 15 seconds. Ei vittu, sai mut! Se on sitten mulle, vittu! Sain, hyvä, oh god. Tekkaa, että se tuli näyttää itseänsä. Se ei tajunnut, että tultiin yhdessä sieltä. Niin. Joku sai naatista. Oi vittu! Sori. Vittu mä sain käydä. KT, mutta... Tää on kun mä oon pilvestä, niin mulla tulee näin. Ja jossain täällä. Täällä. Joo. Nyt hyökkää. Okei. Okay. Mistä? Okay. Sait. Turrettikohan ei siellä. Joku in yhdessä. Meni matto jossain. Joo, Linda. Kuului semmonen ai. Hei, defu täällä. Okei, joo. No sä tuli sen SCP-vessä. Ei vittu! Defu tippu pihalle. Hyvä. Sä edes parvekkeella johtaja, tapoiks sen just? Alhaalla onks sulle Iiro, alhaalla se termi. Nelosella. Ei vittu! Kiitos kun sen sanoit. Joo, mä oon ihan lähelläs. Oh, nice. Tuliks portaista?
Vituttaako Giniä? Kone joo, täällä on 21. Toistaiseks sä nyt? Nyt tuli sisään. Varmaan tulee sieltä teiltä. No nyt se on hyvä. Oi! Nice! Osuin siihen vähän. Nyt menee kasvaksi. Joo, varasta huoneessa. Ei saatana. Hyvä, mä katson sitä ikkunaa edelleen. Se on toinen! Carry denied. Joo, mä vaihin tota ikkunaa. Oi, sein läpi ammuttiin. Vittu mikä murder oli. Kakkospingillä. Apua.